on Efimov Kaufman. Uusin hankinta tosiaan. Fofana ja Kaufman ovat tulleet hyvin mukaan joukkueeseen. Nyt kuitenkin Kaufman menettää pallon ja KPV lähtee nopeasti vasta hyökkäykseen. Nyt on Liukkonen pallon kanssa boksissa ja veto lähtee ja heti upea veto ja pallo maaliin! Näin pääsee KPV pälkähästä heti ensin minuuteilla ja upeasti siinä yhteistyöllä pelataan ja pääsee sitten Liukkonen hyökkäykseen. Akpo Veetta ja herran nimeltä Liukkonen lopulta tuo maalin tekee ja sieltä ohittaa Almeidan ensimmäistä kertaa, kun vasta ollaan hengitelty tässä muutama minuutti. Ja näin on kyllä okei, Akpo Veetan hankinta, uusin hankinta KPV:lle. Se on ollut... Ja juuri näitä erikoistilanteen puolustamisia täytyy hyvin pystyä suorittamaan. Siellä Kauppila makaa sitten jalkamuurina, aikamoista heittäytymistä tässä. Ja tulee yli muurin ja ei joudu Kauppilakaan siinä vaikeuksiin. Eteenpäin Fofana menettää lopulta pallon. KPV sen itselleen saa. Kauppila Liukkonen kaksikko ja Akpo Veetta tekee siellä toppareiden välissä juoksua. Kauppila ei pääse vielä keskittämään. Lähtee mieluummin vähän harhauttamaan ja pistää paremmalle keskityspaikalle. Ja sitten Mäkinen suoraan pääsee tälläämään. Tälläänkin kovaa, mutta menee ohi maalista. Santeri Mäkinen. Jannotesua. Sinne kyllä saadaan pelattua, mutta hyvin on miehet vartioitu. Nyt on Fofana päästä karkuun ja Fofana saa oikealla jalan pelattu vapaaksi siinä ja vetääkin, mutta hyvin Seppä kestää. Kun viime vuonna pelasi kaikki ottelut ykkösessä KPV:n paidassa, mutta niin se vaan menee. Loukkaantumiset on se suurin syy, mikä sotkee yleensä urheilijan elämää. Näin tulee sitten hyvä paikka ja ai kun oli hienoa. Hieno maalintekopaikka! Sieltä lähtee Ettu tolpalle kohti, menee ja suoraan maaliin! Kyllä siellä käy joku nappasemassa vielä kosketuksen ja se on Jannot Esua! Upeasti taas tulee täältä Esua esiin. Noin pääsee puskemaan sitä etutolpalta pienestä kulmasta etutolpan edestä saa käännettyä. Esua jatkaa nyt hyvää maalin tehtailuaan tässä. Etutolpalle tulee jälleen ja ei, nyt tällä kertaa ei saa ohjattua palloa maaliin. Hietsalo vastaanottamassa tätä ryntäystä. Kaufman Lindqvist siis vaihtoon. Eiffiltä Paananen keskittää, nyt olisi avointa paikkaa. Haierman, pääseekö Haierman ratkaisemaan? Ja Haierman vetää upeasti, siellä on myöskin maalivahti ja puolustus edessä. Ja nyt pääsee karkuun. Sitten okei, Akpo Veetta, mutta pallo vähän karkaa myöskin jaloista. Kovaa on vauhti. Akpo Veetta ottaa itselleen siinä vähän tilaa ja vetoon. Hyvä ja näin pääsee! Akpo Veetta tekemään sitä, mitä osaa parhaiten. Laittaa itselleen vähän paremmalle jalalle ja vähän paremmalle paikalle. Ja pallomaalin täräyttää sinne takatolppaan kuin takakulmaan. Almeida vartioi siinä etukulmaa ja kohta nähdään, mistä räiskähtää sieltä. Painostus jatkuu kuitenkin. Keskitys. Ja sitten pistää puskua menemään, mutta ei osu. Ikävä kyllä, että mun on pakko kertoa tuo, että tilanne on 3-2 Gnistanille. Ja nyt on paikka! Ja hienosti torjuu Seppä. Seppä kestää, mutta sitten tulee super sub Noah Lundström. Ja pistää pallon maaliin. Eikä nouse paitsioliput eikä muutkaan. Saako vielä vaihtaa haastateltavaa? Jos saa, niin kyllä me nyt Noah Lundström voitais ottaa. Oh-oh. Kyllä on Lehtonen. Efimov. Taas on Eiffillä hyökkäys menossa. Ja nyt on paha paikka ja pallo karkaa ja pallo maaliin! Näin pallo maaliin ja sieltä ei voi muuta sanoa kuin, että kyllä Eifon on sankariainesta. Taitaa olla Lexel, joka pallon sitten maaliin pistää. Siellä juhlitaan nyt kunnon kasaa. Fagerström tuon pallon? Kyllä, Fagerström teki tuon maalin, katoppa. Joo. Ei sitten, pidetään kiinni tuosta, mitä me ollaan nyt tilailu. Me voidaan joka minuutti vaihtaa haastatteluun tulijoita, mutta on kyllä tapahtumaa, rikasta tapahtumaa täällä. Huhhuh. Ja ottelu päättyy.
päättyy ja Kreivin aikaa tuo maali tulee. Ekenen CF ottaa tästä täydet pisteet ja voittaa runkosarjan.